No niin, Katri Kulmuni, ollaan täällä Rovaniemellä puoluekokouskaupungissa. Kerro meille, Katri, mikä on parasta Rovaniemellä? No Rovaniemellä on kyllä ehdottomasti parasta se Lapin henki. Mahtava luonto, loistavat ihmiset ja ylipäänsä kaupunkihan on varsin mahtava. Se on parasta Rovaniemellä, kokonaisuus on kunnossa. Kyllä, eilen nautimme Rovaniemen yöttömästä yöstä ja Rovaniemi näytti meille parhaita puolia, mutta jotakin jäi kuitenkin uupumaan. Mie en onnistunut löytämään poromiestä, vaikka mie miten yritin etsiä, niin voisitko kertoa mulle, että mistä semmoisen aidon poromiehen oikein tunnistaa? No, se on vähän hankala tietenkin katoava luonnonvaraa, että petopolitiikka on aika vaikea asia täällä Lapissa, että enemmän ja koko ajan vähemmän ja vähemmän, että poromiehet on hankala etsiä, mutta kyllä ne sitten viimein löytävät sinut, että luotat vain siihen. Kiitos tästä.